Lasse Kurronen, Karvasta kalkkia, tappio MM-finaalissa, päällimmäiset ajatukset. No, harmittaa aika paljon, että aika kova joukkue, iso sydän, mutta ei riittänyt nyt tällä kertaa. Mutta huikea taistelu, huikea nousu ja sitkeä ryhmä. Tosiaan alku näytti aika vaikealta, mutta niin se vaan peli sieltä tuli. No joo, se osoitti tämän joukkueen luonnetta, että tämä ei anna periksi. Ja se oli oikeastaan meidän teema tähän peliin, että ihan sama miten käy, mutta periksi ei anneta. Se toteutuu, palkinto vaan jää puuttuu. Tosiaan rankkarit on aika raaka tapa ratkaista, joka oli toisin sitten 2 vuoden takaa. No joo, siellä on monta pelaajaa, ketkä oli silloin ja oli nyt. Ja teki heidän puolestaan harmittaa valtavasti, että melkein on semmoinen fiilis, että osa näistä olisi jo pikkuhiljaa ansainnut. No jos vedät vielä muutaman lausella yhteen koko turnauksen, niin mitä jäi käteen? No hopeamitali tästä jäi käteen, että ei missään nimessä sitä mitä haettiin, mutta tämä viimeinen puoli vuotta etenkin, kun me ryhmä on tässä tiivistynyt, tämä on ollut aivan huikea matka ja uskomattomia ihmisiä tässä mukana ja me on valtava kiitollinen kaikille, ketkä on tähän projektiin osallistunut. Tämä on ollut upea tarina ja harmiko ei saanut sitä viimeistä kruunua.